taksipalvelupullille tuli tehtyä tämmönen CLK Cabriolet Mercedes. Eli tää oli vähän tämmönen niin kuin jatkojalostusprojekti. Tähän oli asennettu Alpinen kakstie erillissarja diskantti midi sekä koksu. Ja kaikki soi orkkismankan perästä. Eli nyt meikäläisen operaatio oli vaihtaa tähän soitin, asentaa suppari sekä vahvistin. Niin soittimeksi valikoitui CD-koneistolin ehto, niin 193 BT. Alpine. Ja supparivalinta, sehän näkyy sitten tuossa kuvasarjassa, mikä Eetu editoi tähän loppuun. Ja vahvistin valinta, Massiven TX5 pääte, saanko tehdä tänne. Se on siellä, kaikki on vedetty kangasteipillä siististi suojaan. Elikkä toi soittaa nyt sen erillissarjan, se on sillattu, 4 ekaa kanavaa ja sitten subille viimeinen kanava. Simppeli, ja akkuhan sijaitsee tuolla, näkyy kans siinä kuvasarjassa kytkentä. Niin, tosi simppeli paketti. Sitten vielä soittopätkää. Harmillisesti tässä nyt ei näy sitä supparin liikerataa sun muuta, mutta siellä se pauhaa. Tosiaan tasonsäätönuppihan tuli laitettua tuohon noin. Onks tää pauset menossa? Ja rattinapitkin skulaa. Eetu voi taas editoida loistukkaasti yläreunan osoitteen, niin voi laittaa tarjouspyyntöä. Tämmönen operation, niin semmonen noin 2 päivän homma. Jos tekee esimerkiksi, jos ajatellaan, että mä olisin laittanut noin etupääkaiuttimetkin, jotka oli jo valmiina, niin sehän tässä oli nopea. Ja nyt ne tulee tosiaan vahvistimen perästä, eli huomattava ero siihen nähden, että ne tuli ennen vanhan orkkismankan perästä. Joo, seuraavaan jaksoon ja joo, kuvasarjahan tulee tähän lopuksi.